leijona. Mennään katsomaan äitiä. Ei kun poikia. No kato, tiedätkö mitä me merkitään täällä? Mitä me merkitään täällä nyt? En tiedä. Puita. Katos missä on puita merkitty. Näetkö? Siinä juu. Siinä lähellä. Mitä? Pitäis laskea kuinka monta mä oon merkitty. Miksi pitäis? Kuinka monta pitäisi merkitä? No varmaan yli 10 kuitenkin. 10-15. Okay. Kato, tosta leikataan se merkki. Leikkaat sä sen. Onnistutaan se. Ehkä tosta. Noin, tulee vähän liian leveä. Tulee vähän kapeampi. Ootas nyt. Kokeillaan tosta. Saanko mä leikata? Pidä sä kiinni, mä leikkaan. Kävisikö näin? Sopiiko? Ota sä tää tuppu, niin mä leikkaan. Se voisi onnistua paremmin. Pitää lujasti. Parempi tuota alakautta tosta. Kuva pitää leikata. Nyt sit tuli kato täällä, näet sä. Tiedät sä mitä täällä on tapahtunut? Kato, näppä näin ympäri. Et sä tiedä, Miro? Hei! Miro, et sä tiedä mitä täällä on tapahtunut? Se syysmyrsky. Tai talvimyrsky. Noin kaadettiin. Oli ei mitään! Ei! Näin. Viedään se äidille. Me kaadetaan vähän lisää. Mitkä me näistä kaadetaan? Toi. Mä en tahan tulla aukiota. Onko se hyvä vai huono? Näin. No ne pitää silloin tehdä, että ei vaan harvinna. No tietysti. Häh? Joo, ei kun naapuriin ne kaadetaan. Launista. Niin. Onks Launista tullut kotiin? On se aina välillä. Onko? Joo. Kerran meillä kävi. Ei sä leikkaa. Teillä. Niin. Vähän mä leikkaan lisää vai? Joo. Valittiks se mitään? Ei. Vähän lankkuukaa. Ei. Mitä ei mitään. Käydäänkin. Ei se huomaa. Taiteilijan tehtävä on tulkita mahdollisimman syvällisesti ja rikkaasti yhteisön perintötietoa. Oma luovuus on toissijainen tekijä. Moderni maailma käänsi taiteilijan tehtävän päälailleen. Taiteilijan tuli tehdä sitä, mitä kukaan muu ei ollut aikaisemmin tehnyt. Tuntien päässä oli postmoderni ivanauru, joka ilkkui itse taidetta. Taiteilijan oman luovuuden arvo kyseenalaistettiin kuin alkuperäiskulttuurissa, sillä erotuksella, että kopio oli saanut perinteen paikan. Tietoverkot ja CD-ROM-levy ovat viimeisen vuoden ajan olleet tietotekniikan pop-ilmiöitä. Kuvaa, ääntä ja tekstiä yhdistelevä, siis multimediaa toistava CD-ROM, alkaa olla kotitietokoneiden vakiovaruste. Mutta onko CD-ROM valloittanut myös taidemaailman? Onko multimediaa CD-ROMille tekevä tietokoneverho tulevaisuuden taiteilijatyyppi?
onko Marita Liulia ensi vuosituhannen taiteilijan prototyyppi? Niin mua huvitti niin tämän Maaren taaksepäin katselun tai historian katselun jälkeen niin katsella itse asiassa tätä aikaa, niin just tätä vuosituhannen vaihdetta. Ja koska mua kiinnosti tämä naisaihe, naistutkimus, mitä kaikkea se on tuonut niin kulttuuriin, sekä niin ihan tällaisen roska- ja popkulttuuriin että korkeakulttuuriin. Niin mä otin sitten niin lähtökohdakseni tarkastella niin naista vuosituhannen vaihteessa, että mitä se on. Niin kuin, minkälaista sen elämä on, mitkä sen niin kuin, ideat on, mitkä sen mahdollisuudet on. Ja sitten, koska mun lähtökohta on aina hyvin teoreettinen, niin mä aloin lukemaan materiaalia just Regina-lehdistä ja tämmöistä pop-lehdistä, niin kristillisen ranskalaisen filosofian saakka, niin kuin, koko tätä haitaria ja kaikkea vielä yhtä aikaa.